Hei kaikille, mä oon Krista Pessi ja opiskelen humanistisessa ammattikorkeakoulussa yhteisöpedagogi Ylemmän ammattikorkeakoulun tutkintoa ja esittelen tässä nyt teille mun opinnäytetyön tuloksia. Aiheena on työhyvinvointi Hiusalalla. Opinnäytetyön taustaa ja tilaajaa. Eli työhyvinvoinnin kehittäminen oli tässä itselläni se, että aihe oli mulle niin kuin itselleni lähellä sydäntä ja halusin lähteä semmoista etsimään. Tämä Hiusala sitten valikoitu tähän ja opinnäytetyön tilaajana on Palvelualojen ammattiliitto. Hiusalalla on ollut tämmöistä haastavaa aikaa koronan ja sitten nyt taloudellisen tilanteen vuoksi, koska ihmiset juuri näistä asioista säästää. Hiusalalla ei ole myöskään voimassa olevaa työehtosopimusta. Opinnäytetyön tarve ja tavoitteet. Eli tutkimuksen tarve oli selvittää Hiusalan hyvinvoinnin merkitystä johtamisen, työyhteisön sekä toimeentulon näkökulmasta. Työssä tarkastellaan myös työergonomiaa ja työturvallisuutta, mutta ne ei ole kuitenkaan keskiössä tässä tutkimuksessa. Työpaikkoja on paljon erikokoisia ja työskennellään erilaisissa työsuhteissa. On itsensä työllistäjiä, yrittäjiä ja sitten ihan työntekijäasemassa olevia paljon erilaisia. Tarve olisi sitten pohtia kehittämisajatuksia, että miten saadaan alalle veto- ja pitovoimaa ja saataisiin niille ihmisille parempi työympäristö. Tutkimuksen tavoitteena oli sitten selvittää näitä tilanteita ja kuulla sitten siellä alalla työskenteleviä ihmisiä ja nostaa esille kehittämisajatuksia tulevaisuuteen työhyvinvointiin. Tutkimustyön suunnitelma ja aikataulu on tässä, eli on lähtenyt ihan ensin yhteistyökumppanin etsinnällä, sähköisellä kyselyllä, teemahaastattelulla ja parihaastattelulla, millä saatiin vähän syvempää tietoa myös noihin kysymyksiin. Sitten on tuloksia analysoitu, opinnäytetyötä kirjoitettu, tutkimustietoa etsitty ja näin. Ja nyt on valmis opinnäytetyö sitten esittely ja palautus. Sitten käydään vähän näitä tuloksia tiivistetysti tässä läpi. Eli vastaajia oli tuommoinen vähän vajaa 130 ja haastateltavia oli 6 yhteensä. Ja kuormitusta siellä aiheuttaa niin kuin tämä tulotason saavuttamisen niin kuin haasteet, koska asiakkaat on harventanut näitä käyntejä ja ehkä vähän vähemmän käyttää sitä rahaa, niin se tarkoittaa totta kai sitten tuloihinkin vähemmän. Ja työvuorossa koetaan, että ne ei jousta ja sitten kova työtahti ja tunne siitä, että tehtävän työn määrää ei pysty itse vaikuttaa. Altistumiset on samana, toistuvat liikkeet, koulutusta toivottiin lisää ja oli kokemusta, että kohtelu työpaikalle ei aina ole tasa-arvosta. Sitten sieltä nousi myös tämmöistä syrjintää raskauden vuoksi ja palautetta omasta työstä toivottiin enemmän ja sitä, miten ristiriitatilanteet hoidetaan. Ja työehtosopimusta toivottiin alalle takaisin useissa vastauksissa, sitähän ei Hiusalalla enää ole voimassa. No, sitten tuli lisää vähän tänne poimin näitä psykososiaalista kuormitusta, eli mitkä siihen vaikuttaa, johtamisen taso. Ei voida antaa aina esihenkilölle palautetta tai nostaa niitä kehitettäviä asioita, koska ne otettiin sitten vähän ikävään sävyyn vastaan. Työyhteisön ristiriitatilanteita ei myöskään aina käsitelty asiallisesti. Ja työtehtävissä on myös kova paine aina onnistua, koska asiakkailla odotukset on välillä epärealistisiakin. Sairaslomille on vaikeaa jäädä. No, löytyy myös positiivisia ajatuksia, eli että kokee olevansa unelma-ammatissaan, nauttii asiakastyöstä, yhteistyö työkavereiden kanssa on hyvää ja häirintää ja seksuaalista häirintää oli hyvin vähän siellä työpaikoilla, mikä oli ihan hirveän kiva. Ja hyvää johtamista oli myös sitten tullut vastaan. Ja tähän sitten on pohtinut näitä kehittämisajatuksia, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota, eli johtamisen kehittämiseen, työyhteisön niin kuin toimintaan sekä työhyvinvointiin. Ja toivottiin tämmöistä säännöllisiä palavereja ja muita. Toimeentulo ja alan vetovoima. No, työehtosopimuksen sopiminen alalle, mutta sehän ei yksin niin kuin onnistu PAMin toimesta, vaan siihen tarvitaan myös ne työnantajat mukaan. Ja jonkun verran sieltä muutamia näitä sopimuksia olikin. Ja toivottiin, että harmaata taloutta vähän kitkettäisiin tehokkaammin. Ja näin, että mikä asia ei kehity työpaikalla, mikäli työpaikan johto ei ole sitoutunut niihin asioihin. Se täällä nousee tosi vahvasti tämän tutkitun tiedon
kautta myös. Kiitos mielenkiinnostasi.